Ääripäin se pakki siinä. Ei, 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 ei
Huuta. Thank you.
Thank you.
Tällään me yksestä vaan mitään kivittyä. Thank you.
tästä syy, mitä sen mitä alakattaisesti. Onko mä sen kengän päälle? Vähän yli tuolla on sinne Riittävä puhalta. Tällä kentällä. Joo. Ja sinä mennät tuota hammekin vähän. Vähän haastattelu, kun vähän levittää.